Tekoäly näkyy tavallisen ihmisen arjessa parhaiten sillä tavalla, että me ei edes huomata, että me käytetään sitä. Tekoäly tulee tulevaisuudessa olemaan kuin sähkö tänä päivänä, että me otetaan sitä töpselissä ja hyödynnetään monella tavalla, ja vasta kun se homma ei toimi, niin sitten me huomataan, että onkin sähkökatkos. Ja se, mitä mä odotan kaikkein eniten tekoälyltä meidän kaikkien arjessa, on se, että se helpottaa meitä erityisesti digitaalisten palveluiden kanssa. Tänä päivänä me tuskaillaan erilaisten käytettävyysongelmien kanssa ja sen, että meillä joudutaan aina opettelemaan, mutta tekoäly varmaankin tulevaisuudessa auttaa meitä ja oppii meidän puolestamme niin, että se tarjoilee meille niitä meidän arjen palveluita juuri siinä muodossa ja siihen aikaan, kun me itse niitä tarvitaan.